Next question. Hold them up. Yeah. Yeah. Jep. Yks lähti siihen suuntaan. No niin, takas tuonne. Joo. Joo. Heppo.
Kontakti! Tehty mettää! Vittu! Joo! Hello, kamera! Niin, jos meinät tulla kuvaa... Vittu! Mene nyt! Luluksus pysys! Ai minä? Jaa! Traitor! Are you traitor? Minä? You are traitor! I'll camp behind you! Human shield! You bastard! So he's the traitor! Trouble in Paris town. Mä etten kyllä ammuin huomaa, mutta ampu mua itse selkäpäin. Niin... Täh? Okei. Tärrypallo tä. Tuossa kummuus tulee! Kummuus. Rippa!
Kontti oikeet päät. Otatteko niitä osumia? Välikössä! Wow. Enkä osaa saanut ketään. Ja vielä yksi juttu, mä en tiedä kuka sen teki, mutta meni tonne lehtihuoneeseen. Sitä ammuttiin.
Ja se käyty kertomaan niille, että te olette kaikki tippuneita, te ette voi ampua mua jatkomatkaansa. Mä en tiedä kuka helvetti sen teki, mutta mä en niin kuin... Mä pitäis olla varmaan jossain muualla kuin täällä. Vaikka kotona pelaamassa pleikkaria. Se, että tietokonepeleissä saa Godmoden päälle, ei tarkoita, että sitä käytetään täällä.